Maarit tässä, terve. Katsotaan seuraavaksi tätä MailChimpia, joka on nyt uusi näkymä, eli listat on nykyään nimeltään Audience. Niin katsotaan vähän sitä, että miten sinne listoille tehdään tällaisia ryhmiä, koska tosiasia on nyt, että se on muuttunut sillä tavalla, että kun on se ilmaisversio, niin ilmaisversion saa tehtyä enää yhden ainoan listan. Ja jos sulla on tarvetta erilaisille listoille, niin sun täytyy jakaa ne ryhmiin, ne sun osoitteet sinne listan alle. Eli katsotaan sitä ja sitten siihen liittyy vähän sen se listalle liittymislomake, eli miten ne ryhmät myöskin ilmenee siinä lomakkeella. Eli audience on siis nykyään tässä uudessa versiossa sen listan nimi. Eli aikaisemmin tässä luki list ja nyt siinä lukee audience. Ja klikataan siitä ja me päästään niihin listoille täältä oikealta manage audience. Ja sieltä löytyy tämmöinen kuin view audiences. Ja nyt nämä kaikki mun listat, mitä mulla on täällä, niin ne on nyt täällä, eli mulla on näin monta listaa. Mutta nyt tosiaankin niin mä en enää saa ilmaisversiossa pitää kuin yhtä ainutta listaa. Ja sen takia mun täytyy se lista nyt sit pilkkoa tämmöisiin ryhmiin. Eli mä klikkaan tämän mun listan auki. Ja nyt mä olen jo muodostanut tänne mulle tällaisia ryhmiä. Niin mä näytän nyt, mitä ryhmiä mä oon tänne tehnyt. Eli nyt mulla on tämä audience, eli tämä mun lista auki. Ja tässä on tällainen kuin manage contacts. Ja täältä mä haen nyt nämä ryhmät, eli groups. Mennään sinne. Ja nyt mulla on tässä tehtynä valmiiksi jo kaksi tällaista ryhmää. Ja nämä on tavallaan tämmöisiä välitason otsikoita. Eli tässä on esimerkiksi koruasiakaslistoja niminen ryhmä. Ja mä avaan sen täältä oikealta, View Groups, eli mä haluan nähdä, mitä ryhmiä siellä on. Niin mulla on nyt sinne rakennettuna kolme erilaista ryhmää. Ostaneet asiakkaat, muumiasiakkaat ja messuasiakkaat. Sitten mulla on toinen tämmöinen niin kuin ryhmä, eli tässä lukee nyt vain ryhmän välitason otsikko ja pannaan taas View Groups, eli näytän ne ryhmät. Niin tämän otsikon alla mulla on Turku, Helsinki, Tampere, eli eri kaupungeista tulleet asiakkaat. Ja mun lukee tässä nyt sen takia tämä välitason otsikko, että sä hahmotat paremmin. Eli mä tavallaan pystyn tekemään tämmöisiä niin kuin ryhmien ryhmiä. Kuulostaa vähän hassulta, mutta tavallaan tämänkin nimi on groups ja myöskin nämä sen alla olevat ryhmät on niitä groupseja. Eli tämä on ikään kuin ryhmän ryhmänimi tavallaan. Eli mä näytän, miten näitä nyt tehdään. Eli kun mä menin täältä manage groups, mä menin tänne groupseihin ja silloin tänne ilmestyy nappula create groups, eli luo uusi ryhmä. Ja luodaan uusi ryhmä. Ja tämä, se on tavallaan täällä on nimellään group category, eli ryhmän tämmöinen tavallaan kategoria. Eli nyt mä voisin laittaa tähän vaikka nyt sitten jälleen myyjiä. Ja mun jälleen myyjät olisi nyt jakautunut vaikka sitten sisustusliikkeisiin, vaateliikkeisiin ja kampaamot, noin. Elikkä nyt mulla on jälleenmyyjiä ja tämä jälleenmyyjä, tää on tavallaan tämmönen niin kuin välitason ryhmäotsikko. Mä kirjoitan ton sen takia siihen, että sä muistat sen. Ja tämä jakaantuu nyt sitten mulla kolmeen ryhmään, sisustusliikkeet, vaateliikkeet, kampaamot. Pannaan yksi vielä, eli add group, niin mä pystyn tästä lisäämään niitä vielä. Niin laitetaan tänne vielä tavaratalot,
ja vielä ad group ja verkkokaupat. Eli näin mä saan luotua näitä erilaisia porukoita, jos mä haluan lähettää jotain tiettyjä kirjeitä erilaisille ryhmille. Ja save. Ja nyt mennään takaisin tänne audience ja manage audience, ja sieltä me löydettiin se view audiences. Eli nyt mä oon tavallaan tässä alkutilanteessa. Tässä oli tämä mun lista, koru-uutiskirje, ja kun mä avaan sen, klikkaan sen auki, ja manage contacts, ja otan sieltä ne, että näytän ne ryhmät, näin, niin nyt mulla on täällä 3 erilaista ryhmää. Aikaisemmin tehty tämä asiakaslistoja, ryhmän välitason otsikko ja jälleenmyyjä, mikä me äsken tehtiin. Ja täältä oikealta mä saan näkyviin aina ne ryhmät, joita tämä kyseinen välitaso niin kuin pitää sisällään. Eli eihän näitä tarvitse tänne tehdä näin montaa, näitä välitasoja, mutta nyt vaan näytin, että tänne siis voi laatia tällaisia ryhmien ryhmiä. Eli tavallaan tästä tulee tämmöinen puu, eli toi on aina se iso oksa ja sitten sillä on näitä pikkuoksia siinä puussa. Eli koruasiakaslistoja, siellä on tuommoinen ryhmä, muumiasiakkaat, messuasiakkaat. Sitten on seuraava porukka, turkulaiset, hesalaiset, tamperelaiset. Ja sitten on vielä seuraava porukka, jälleenmyyjät, jossa on sitten 5 tämmöistä ryhmää. Ja nyt jos mä olen tuomassa tänne asiakkaita, eli mulla on nyt tässä vaikka sisustusliikkeiden osoitteita, niin mä valitsen tästä sen sisustusliikkeet, sen ryhmän ja import. Ja importhan aina tuotiin copy paste from file, eli tuodaan aina tällä. Ja oikealla alakulmassa on aina continue, eli jatka, mikäli on monisivunen joku toiminto. Ja nyt mä pystyn tähän kirjoittamaan näitä osoitteita, mitä mä haluan nyt just tähän kyseiseen ryhmään laittaa. Noin, eli nyt mulla on tuossa 2 osoitetta ja continue, eli aina mennään eteenpäin monisivuisista jutuista tällä oikeassa alakulmassa. Ja nyt se kysyy mulle, että mihin ryhmään mä haluan tämän nyt sijoittaa. Ja nyt mulla on tuolla, kun mä olin jo alun perin valinnut, että se menee tänne sisustusryhmään, niin siinä on jo nyt valmiiksi rasti. Mä voisin laittaa sen vaikka tonnekin, jos mä haluaisin, ja ottaa sen vaikka tosta pois. Eli tässä mä saan näitä vielä sitten säädeltyä, että mihin ryhmään se menee ja mitä postia se multa saa. Ja sitten edelleen continue, eli edelleen mennään eteenpäin, ja tästäkin mennään vielä 1 välisivu eteenpäin. Noin. Eli nyt mä olen tuonut tähän ryhmään niitä kirjeen vastaanottajia. Eli mennään tänne alkuun vielä. Audience oli ne listat. Manage audience, ja sieltä valitaan view audience, eli näytän ne kaikki listat. Ja nyt sitten mulla olisi enää tämä 1 lista tässä jäljellä, ja kun mä sen avaan ja manage contacts, niin mä saan näkyviin ne ryhmät. Ja täällä niitä nyt sitten on. Ja view, niin mä aina näen ne, mitä siellä on. Näin. Ja nyt sitten tässä on muuttunut tämä homma sillä tavalla, että täällä Sign Up Formsissa, niin täällähän on se listalle liittymislomake. Eli mennään sinne, avataan sieltä tämä Form Builder. Ja nythän mulla on tässä, niin kuin te muistatte tuolla toisella videolla, eli listalle liittymislomake. Tuossa on siis toinen video, missä kerrotaan tämän lomakkeen luomisesta ja selitetään, miten tämä homma täällä toimii. Mutta nyt kun täällä on näitä ryhmiä, niin ne ryhmät tulivat myöskin tänne lomakkeelle nyt näkyviin. Eli jos mä haluan, mä voin jättää näkyviin tänne näitä.
ja kysyä, että mihin ryhmään tai minkälaista postia sä haluat meiltä saada. Eli kun asiakas liittyy tähän ryhmään, niin hän voi itse valita, mihin ryhmään hän esimerkiksi kuuluu. Ja silloin hän saa niin kuin sille ryhmälle tarkoitettua postia. Eihän tämä nyt tavallaan kaikkialla niin kuin toimi, mutta esimerkiksi vaikka koulutuspostia, kun mä lähetän asiakkaalle, niin mä voisin ihan hyvin kysyä koulutusasiakkailta, että mistä koulutuksista olet erityisesti kiinnostunut. Ja sitten mulla olisi tässä vaikka taloushallinnon koulutuksista, markkinointikoulutuksista, asiakaspalvelukoulutuksista, verkkokauppakoulutuksista. Eli asiakas voisi valita, minkä tyyppistä materiaalia ja tällaista uutiskirjettä hän haluaisi meiltä saada. Mutta jos mä en käytä näitä, niin silloinhan mä voin nämä ryhmät täältä aina piilottaa. Ja se tapahtuu niin, että mä laitan aktiiviseksi tämän kyseisen laatikon tästä. Ja täällä oikealla oli nämä fieldit, eli fieldhän on lokero. Ja mä otan täältä, täällä kysytään, että field visibility, eli näkyvyys, visible, on näkyvissä, ja hidden on piilotettu. Eli kun mä laitan sen hiddeniin piilotetuksi, ja vielä tallennan save field, niin sininen tämmöinen piilotettu juttu menee tuohon päälle, eli nyt asiakas ei näe näitä ryhmän nimiä ollenkaan, mihin hän on liittymässä, vaan hän näkee vaan nyt sitten tämän yläosan tässä. Ja nyt jos asiakas ei liity mihinkään tiettyyn ryhmään suoraan, niin hän liittyy ikään kuin sen listan juureen, eli sinne ei mihinkään ryhmään, eli hän liittyy vaan sille listalle, ja häntä ei ole mihinkään tiettyyn ryhmään sitten tässä tapauksessa sijoitettu. Eli audience on ne listat, siitä on oma ohje vielä, ja sign up forms, niin kullakin listalla on siis oma sign up form, eli listalle liittymislomake. Tämä on vähän sekava tämä MailChimp, mutta kun sitä käyttää, niin se kyllä sitten valkenee. Ja nyt on periaatteessa omat videot tehty kaikista näistä eri toimenpiteistä. Ja tosiaankin tämä audience on nyt toukokuussa tai huhtikuussa 2019 muuttunut, eli aikaisemmin tämä nimi oli list, ja nyt se on audience, ja se toimii pikkasen eri tavalla, eli se on täällä vähän piilossa, sinne täytyy mennä täältä manage audience ja view audience sen kautta, niin sit sä löydät ne listat täältä. Ja nyt tämä on muuttunut myöskin siis sillä tavalla, että jos sä käytät MailChimpin ilmaisversiota, jossa sä saat laittaa 2000 osoitetta tänne ohjelmaan, ja se on ilmainen, niin se ilmaisversio ei enää mahdollista kuin vain yhden listan pitämisen. Aikaisemmin täällä on saanut tehdä niin monta listaa kuin haluaa täällä ilmaisversiossa, mutta nyt saa tehdä vain yhden listan, ja sen takia tämä listan pilkkominen on mahdollisesti sulle tarpeellista, eli jos sä haluat lähettää erilaista viestiä erilaisille ryhmille. Sulla on vaikka suomen- ja englanninkielisiä asiakkaita, niin sun on pakko rakentaa sinne joku ryhmä, eli että sä saat lähetettyä niillä englanninkielisille asiakkaille sitten omia kirjeitä.